niin, nyt tehdään tämmönen lähiburgeri, eli tässä on yhteistuotteita 3 eri firmalta, eli Pullapirtin jauholeivon sämpylä, kasvissovilta löytyy juustodippi ja sitten meiltä Viskaalista niin 100% naudan burgeripihvi. Hyvin simppeli, nopea kesägrillattava, eli tarvitaan vaan pihvit ja sämpylät ja täytteet saa itse jokainen valita. Katsotaan miten paistetaan nämä pihvit oikein oppisesti. Tärkeintä tähän hyvässä burgerissa on tietenkin pihviä. Nyt katsotaan miten se paistetaan. Eli kevyesti on litistänyt näitä pihvejä ja öljynnyt, jonka jälkeen kuuma pannu, grilli tai mikä vaan. Ja paistetaan siinä. Eli hyvä tirinä kun käypi, lasketaan pihvit siihen, painetaan kevyesti ja annetaan olla semmonen 2,5 minuuttia, riippuen sitä grillin lämpöstä niin, ja mistä kypsyydestä haluaa. Odotellaan pari minuuttia. Joo, eli nyt on paistettu 2,5 minuuttia puoleltaan ja missään vaiheessa ei kannata koskea siihen pihviin, niin silloin se irtoaa hyvin pannulta. Että nyt laitetaan pikkusen vaan öljyä molemmin tuohon pintaan, jonka jälkeen käännetään ja sen pitäisi irrota hyvin ja näin saadaan hyvää paittopinta pihviin, kun tää mennään välillä törkkimään. Eli jos sitä käydään kokeilemassa, että jokohan se on kypsä, niin se tarttuu pannuun kiinni, ei irtoa sitä hyviä repejä ja silloin ei saada niin sanotusti kiekkoa maalla. Annetaan olla 2,5 minuuttia vielä näin päin ja sen jälkeen kootaan pihvit. Sillä aikaa voidaan laittaa jo sämpylät paahtumaan, eli on halkattu hyvät tuoreet sämpylät ja laitetaan ne tuonne grillin kautta muurikan reunalle oottelemaan, että ne saa vähän väriä. Odotellaan pari minuuttia ja jatketaan sitten. No niin, nyt on pihvit paistunut molemmalta puolelta 2,5 minuuttia ja sen jälkeen me ei tarvitse koota enää annos. Eli mulla on nyt tässä majoneesi ja juuston yhdistelmänä niin tämmönen kasvissolin juustodippi, jonka minä laitan tuohon vähän alle ja päälle. Tämä on kevyen tulinen ja korvaa tässä tapauksessa nytten meiltä majoneesin sekä juuston. Noin. Ja tässä vaiheessahan tyyli on vapaa, että jokainen saa kasata burgerinsa miten haluaa, mutta minä laitan pohjalle salaattia, pari siivua tomaattia. Kesän suomalaiset tomaatit alkaa olla niin hyviä, että niissä on jo makua. Punasipuli on sitten ihan vaan tuomaan vähän sinne niin raakana. Sen voi paistaa, marinoida ihan mitenkä tahansa haluaa. Lopuksi nostetaan pihvit päälle. Mulla oli hetken aikaa se tuossa talouspaperin päällä, niin se on hyvä vinkki, että sillä tavalla saa sen ylimääräisen nesteen ja rasvan jäämään siihen. Ja silloin se ei tursua niin paljon tuosta burgerissa. Sen jälkeen kun meillä on nuo pihvit laitettu, niin kun laittaa vaan kansi päälle. Ja nythän sitä ei enää muuta kuin vaan ruvetaan herkuttelemaan. Minä tain syödä itse tämän toisen tästä. Eiku hyviä hetkiä grillin ääressä.